Kaikki on valmiina, pitää muuta kuin tuohiin valkeet ja tulta tuonne. Se on noin metrin välein sitten pääsette siihen. Jaa. Onko se vielä hengissä? Kato. Pidätte siellä niin kauan, että se No, tässä vaiheessa tämä on erittäin hienon näköinen lähtö ja hyvä lähtö. Että siinä ei ole mitään muuta kuin tässä nyt vaan katsella. Että sen sateet ja niiden kaikkien jälkeen, niin aivan yllättävää, että se nuon hyvin lähti sitten palaamaan. Niin kuin oli tarkoituskin kyllä. Mutta nyt se on justiin tuossa. Tänne se lämpö vaan menee tonne sisälle, että siellä ei vieläkään terveksiä palannut varmaan yhtään. Että hyvännäköisesti. Ja helpolla näyttäisi, että päästään taas niin kuin on suunniteltukin. Joo. Hyvä. Märkyyttä siltä pois. Se muuttuu sitten mustaksi tuolla. Jos sinne oikein pääsee voimakkaasti, tuli tuonne turpeen alle tässä vaiheessa, niin siitä näkee, että se on pikkusen liikaa. Minun pitää tukkia tältä reunalta. Mutta nyt se on ihan okei. Okay.